hyvinvoinnista lähinnä kouluterveyskyselyn uudet tulokset, ja sieltähän tulee sitten paljon indikaattoreita, joita voidaan hyödyntää myös, varmaan tulevat näkymään täällä kuva-TPA-listoilla ja kuntien hyvinvointikertomuksissa ja maakuntien hyvinvointikertomustyössä ja olemaan näissä erilaisissa listoissa mukana. Niin tuolla sivupöydällä on kouluterveyskyselyn uusiin tuloksiin liittyvää materiaalia, sieltä löytyy tutkimuksesta tiiviisti julkaisuja, voitte ottaa niitä mukaan ja viedä eteenpäin, jos kiinnostaa. Toki ne on kaikki löytyy myös sitten sähköisesti. Ja kouluterveyskysely on varmaan teille kaikille tuttu, että siitä ei nyt sen paljon enempää, mutta siihen tehtiin tosiaan nyt täällä LAPE-tuella niin iso myös sisällöllinen uudistus koskien tämän vuoden tiedonkeruuta, ja tätä sisällöllistä uudistamistyötä on pyritty tekemään myös siitä näkökulmasta, että tämä omalta osaltaan vastaisi paremmin esimerkiksi sinne hyvinvointikertomustyön tarpeisiin ja myös omalta osaltaan tähän sote-seurannan tarpeisiin. Ja siinä yhteydessä myös sitten laajennettiin kouluterveyskyselyn kohderyhmää, eli tietoa on nyt sitten ekaa kertaa meillä käytettävissä myös näiden nelos-vitosluokkalaisten lasten hyvinvoinnista, ja sittenhän meillä käynnistyy nyt sitten tämä LTH-tutkimus, joka tuottaa tietoa alle kouluikäisten lasten hyvinvoinnista. Eli tavallaan tämäkin meidän tietorakenne tukee silloin sitä mahdollisuutta seurata vähän elämänkaaren mukaisesti myös sitä niin kuin lapsilta ja nuorilta itseltään niin kuin kootun tiedon näkökulmasta, että minkälaisia kokemuksia heillä on hyvinvoinnistaan ja siitä tuen ja avun saamisesta. Ja tosiaan siinä yhteydessä niin vahvistettiin näitä hyvinvoinnin ja avun saamiseen liittyviä indikaattoreita, eli niitä on nyt sitten uusia indikaattoreita myös siltä puolelta saatavilla, ja varmasti ne tulevat sitten näkymään näissä ehdotuksissa, mitkä nyt lähtee sinne kuvatyöryhmiin ja tähän sote-seurantaan liittyen. Ja tähän 2017 kouluterveyskyselyn tekninen kerääminen onnistui tänä vuonna oikeastaan ilman mitään sen suurempia teknisiä ongelmia. Nelos- ja vitosluokkalaisten oppilaiden vastausaktiivisuus on aika kattava, eli tietoa saatiin 80% oppilaista, ja siellä on lähestulkoon niin kuin kaikki maakunnat ja kunnat semmoisia, että tietoa pystytään tuottamaan. 8- ja 9-luokkalaisten oppilaiden osat vastausaktiivisuus oli 63%, mutta siinäkin vastaajia noin 74 000, ja ainoastaan oli sitten 5 kuntaa, josta ei voida niin kuin tai josta ei ole minkäännäköisiä vastauksia. Toki meillä on sit paljon pieniä kuntia, mutta siinäkin tämä maantieteellinen kattavuus on sinänsä hyvä. Lukioiden osalta niin vastausaktiivisuus oli noin 50%, ja ammatillisten oppilaitosten kohdalta sitä on vähän vaikea laskea, mutta arviolta noin 40. Ja tuo huoltajien aineiston vastausaktiivisuus on noin 30 koko siihen vastaajamäärään suhteutettuna, mutta sehän ei kerro koko totuutta, eli kaikki huoltajat eivät tosit lapsen mukana sitä kyselyä saanutkaan. Mutta tosiaan vastausaktiivisuus vaihtelee oppilaitoksittain, vaihtelee kunnittain ja vaihtelee kysymyksittäin, mutta että tietenkin tärkeää olisi, jotta tätä tietoa voitaisiin käyttää siinä päätöksenteon tukena, ja jotta me pystytään sitä kuntakohtaista tietoa tuottamaan, niin silloin se kuntien sitoutuminen myös näiden tiedonkeruiden toteutukseen on mitä tärkein. Et siellä on hyvin vähän ainoastaan niitä yksittäisiä oppilaita tai huoltajia, jotka eivät halua osallistua tutkimukseen, eli kieltäytymistä sen puolesta tapahtuu huomattavasti vähempi. Mm-hmm. Et ne on sitten enempi näitä niin kuin koulujen tai sit kuntien tekemiä ratkaisuja siitä, että he eivät osallistu. Ja toivoisin, että tätä viestiä myös viedään eteenpäin, että se on ehdottoman tärkeää, että jos näitä indikaattoreita käytetään sen kunnan hyvinvoinnin seurannassa. Ja kuin moni teistä on käynyt katsomassa tätä meidän uutta kouluterveyskyselyn tulospalvelua? Mutta eivät kaikki kuitenkaan. Eli sitten on ihan paikallaan kertoa tästä muutama sananen. Eli nythän kouluterveyskyselyn tulokset, se mikä on uutta, niin ne on maksuttomasti saatavilla. Ja ne on entistä nopeammin saatavilla. Eli me saatiin jo nyt puristettua tähän, että tiedonkeruut päättyi toukokuun lopussa, kesäkuun alussa. Ja meillä on nyt jo tiedot ulkona, tai suurin osa tiedoista ulkona. Tosin ne vielä täydentyy tästä syksyn aikana. Ja tämmöinen osoite, mikä näkyy tuolla, eli www.thl.fi/kouluterveyskysely/tulokset, niin sieltä löytyy tulospalvelu. Eli tällä hetkellä se pitää sisällään noin 250 indikaattoria, eli siellä on ihan valtaisa määrä tietoa. Ja sen takia, että jotta se tieto olisi jotenkin niin kuin hallittavissa, niin on jaoteltu ilmiöittäin mukaan niin 7 eri ilmiön ja aihealueen alle. Eli siellä on indikaattoreita, jotka kuvaa terveyttä ja toimintakykyä, eli koettua terveyttä, sairautta, mielenterveyttä, toimintarajoitteita.
Siellä on indikaattoreita, jotka kuvaa kasvuympäristön turvallisuutta, esimerkiksi koettua kiusaamista, häirintää, väkivaltaa, tapaturmia, oppilaitosten työoloja. Sitten siellä on indikaattoreita, mitkä kuvaa sitä koulunkäynnin ja opiskelun tilannetta. Eli siellä on esimerkiksi näitä koulunkäynnin vaikeuksia, kouluuupumusta, oppilaitosyhteisöön liittyviä asioita, mitkä on taas ihan keskeisiä sen esimerkiksi opiskeluhuollon seurannan näkökulmasta. Sitten on hyvinvointiin liittyviä indikaattoreita, esimerkiksi osallisuus, vapaa-aika, ystävät, elämään tyytyväisyys, perinteiset elintapoihin liittyvät indikaattorit, joista löytyy tietoa sitten lasten ja nuorten elintavoista ja niiden kehittymisestä, kuten ruokatottumukset, liikkuminen, lepo ja päihteet. Perhe- ja elinolot -osiosta löytyy indikaattoreita, jotka kuvaa sitä perheen elintasoa, arjen toimivuutta ja ehkä semmoisia isoja elämänmuutoksia, mitä on ollut, eli ehkä enemmän semmoisia taustoittavia tekijöitä. Ja palvelut ja avunsaanti kokonaisuus on itse asiassa aika paljon laajentunut siitä tai laajenemassa, mitä se on niin kuin aikaisemmin ollut. Eli sieltä löytyy sitä indikaattoreita, jotka kuvaa sitä koettua avun ja tuen saamista, ja siellä on myös indikaattoreita, jotka ehkä kuvaavat sitä tyydyttämätöntä palvelutarvetta näiden lasten ja nuorten omasta näkökulmastaan katsottuna. Ja sitten siellä on vielä oma kokonaisuus näille niin kuin opiskeluhuollon palveluille, joita voidaan hyödyntää sekä sitten kunnissa että maakunnissa, että sitten oppilaitostasolla sen esimerkiksi opiskeluhuollon seurannassa. Ja siellä on mahdollisuus tehdä silloin niin kuin valikoida sitä, että tarkastella eri kouluasteittain, eli eri ikäryhmien näkökulmasta tilannetta, on mahdollisuus katsoa eri vuosien näkökulmasta, eli sinne on viety myös kaikki aikaisemmat indikaattoritiedot niistä, mistä seurantatieto on olemassa, niin vuodesta 2006 lähtien. Ja sitten siellä on mahdollisuus tarkastella jatkossa myös tiettyjen taustatekijöiden suhteen. Tämä osuus on laajenemassa tässä syksyn aikana. Me saadaan vuoden loppuun mennessä rakennettua se palikka sinne valmiiksi. Eli silloin on maakuntatasolla mahdollisuus tarkastella esimerkiksi, juuri tästä tuli, että mihin suhtaudutaan, minkälaisia tarpeita on, niin esimerkiksi toimintarajoitteen kodin ulkopuolelle sijoittumisen tai vaikkapa perheen sosioekonomisen aseman mukaan tai ulkomaisen syntyperän mukaan niin näitä tiettyjä tuen tarpeita. Mutta se palikka on tulossa tosiaan tästä tämän vuoden loppuun mennessä. Oppilaitoskohtaiset tulokset on myös maksuttomasti saatavilla ja nekin toimitetaan ja valmistuu tämän vuoden loppuun mennessä, jolloin on sit myös mahdollista katsoa siellä kunnan sisällä, että mikä se oppilaitosten tilanne on. Aluetarkasteluja on mahdollisuus katsoa, eli sieltä löytyy maakunta, kunta, avit, koko maa, ulottuvuudet. Ja näistä tulee sitten erilaisia, palvelua on helppo katsoa ja seurata joko erilaisista tiivisteistä tai taikka sitten suoraan sieltä meidän tuloskuutioista. Ja mä voisin näyttää tähän semmoisen pienen videon, joka ehkä madaltaa sitä teidän kynnystä käydä näiden tulosten kimppuun, koska te olette todennäköisesti sitä porukkaa, jotka joudutte kuitenkin näitä indikaattoreita täältä näyttämään, niin pieni hetki, niin laitetaan täältä. Eli tämän näköinen sivu sieltä paljastuu, eli kun menette tänne www.thl.fi kautta kouluterveyskysely kautta tulokset, ja täältä löytyy myös sitten nämä opasvideot, ja katsotaan tuolta ehkä tämmöinen yksinkertaisempi videonpätkä tähän kohden. Voit tutustua kouluterveyskyselyn tuloksiin usealla tavalla. Perinteisin tapa on lukea asiantuntijoiden kirjoittamia tiivistelmiä eri aiheista. Löydä tiivistelmät aihealueiden alta tai julkaisuista. Tiivistelmiä kirjoitetaan lisää syksyn 2017 aikana. Kuvioihin perustuvaa tulospalvelua kannattaa käyttää, jos haluat hakea yksittäisiä tuloksia tai silmäillä kaikkia indikaatioita. Indikaattorit on jaettu aihealueisiin. Valitse haluamasi aihe ja sen alta indikaattori. Kuvion alta löydät taulukon indikaattorin muodostumisesta ja annettujen vastausten lukumäärän. Voit valita tarkasteluun myös vaikkapa kotikuntasi tuloksia. Kuvio ja taulukko päivittyvät valinnan yhteydessä. Tulosten arvot näkyvät viemällä hiiri palkin päälle. Kaikki indikaattorin arvot saat näkyviin Tie taulukkoon -napista. Palveluun tuodaan myös taustatietoa indikaattoreiden muodostumisesta ja tulkinnasta.
Näitä tietoja löydät hae lisää linkistä tai iNAPin takaa. Eri kuvatyypeille on tulospalvelussa omat linkkinsä ja tulokset täydentyvät syksyn 2017 aikana. Koska nelos- ja vitosluokkalaisilta ja nuorilta on kysytty asioita eri tavoin. Nuorempien koululaisten ja vanhempien opiskelijien tietoja tarkastellaan erillään. Jos tarkoituksenasi on hyödyntää paljon kouluterveyskyselyn tietoja, kannattaa tutustua myös tilastokuutioiden käyttöön. Tilastokuutiossa voit tarkastella useita muuttujia yhtä aikaa, mutta valitettavasti palvelun käyttö vaatii pientä perehtymistä. Olemme tehneet tilastokuutioiden käytöstä oman videon. Toivotan antoisaa aarteen etsintää kouluterveyskyselyn tulosten parissa. Eli periaatteessa tätä kautta on aika helppo ja mahdollista tuottaa sen oman kunnan tulostus kaikista näistä indikaattoreista ja verrata sitä sitten niin kuin muihin kuntiin, maakuntiin ja muihin. Ja me mielellään autetaan siinä teitä tänäänkin, eli me jäädään nyt tässä tämän lounaan jälkeen ja aikana, niin Martta Forssell on tässä kaverina, että jos te haluatte, että katsotaan sitä oman alueenne tilannetta, että miltä se näyttää, niin me pystytään siinä ihan konkreettisesti auttamaan. Mutta sitten ehkä muutamalla sanalla siitä, että minkälaisia niin kuin uusia tuloksia tulee ja mitä tämä nyt ehkä sitten aiheuttaa tähän hyvinvoinnin seurannan niin kuin näkökulmaan. Ja ehkä nostaisin yhdeksi asiaksi sen, minkä tuossa nostinkin jo Oulun osalta, että tavallaan tämä yhdenvertaisuuden toteutuminen on kyllä ihan niin kuin keskeinen asia. Se näkyy myös näissä meidän tuloksissa. Ja niin ehkä muutama indikaattori on aina nostettu näistä kustakin sisältöalueelta. Ja ensimmäisenä sisältöalueena täällä oli nyt tämä elämään tyytyväisyys ja osallisuus. Ja tosiaan se pääviesti, ja mikä ollaan jo tiedetty aikaisemminkin ja mikä vahvistuu tästä, niin suurin osa meidän lapsista ja nuorista niin on elämäänsä tyytyväisiä. Tämä elämän tyytyväisyys on sellainen indikaattori, joka indikoi ylipäätänsäkin semmoista laajempaa niin kuin hyvinvointia. Mutta se, mikä on merkityksellistä, eli tässä nähdään, tässä on nelos-vitosluokkalaisten palkit, 8-9-luokkalaisten palkit, lukiolaisten ja ammattiin opiskelevien osuus. Eli se elämäntyytyväisyys on korkeampaa näillä pienemmillä lapsilla ja pikkusen vähenee tänne niin kuin 8-9 siirrettynä, joka tietenkin aiheuttaa sitten sen kysymyksen, että mitä me voisimme tehdä, että se elämäntyytyväisyys, se ei selity yksistään murrosien tuomilla muutoksilla, mutta että säilyttää se hyvä tilanne, mikä näillä vielä pienemmillä lapsilla ja nuorilla on. Mutta sitten tavallaan näistä yhdenvertaisuuden erosta. Eli tässä nähdään palkit, poikien palkit on toi vaaleamman sininen ja tyttöjen palkit on toi tummempi sininen. Eli siellä on eroja kaikissa ikäryhmissä, kaikenikäisillä lapsilla, jo nelos-vitosluokkalaisilla, niin eroja tämän tyttöjen ja poikien niin kuin hyvinvoinnin kokemuksissa. Eli pojista suurempi osa on tyytyväisempiä elämäänsä kuin tytöt. Ja se, että minkä takia tämä on sit merkitsevä indikaattori, esimerkiksi tämä koko elämään tyytyväisyys, niin me tiedetään, ja se on katsottu tästä meidänkin aineistosta, että se on yhteydessä laajemmin tämmöiseen niin kuin elämänhallintaan, vahvaan elämänhallinnan tunteeseen, ja esimerkiksi tähän luokkayhteisöön kiinnittymiseen ihan kaikilla kouluasteilla. Eli tavallaan se on yksi semmoinen indikaattori, joka voi myös ehkä heijastaa jonkinnäköistä palvelun ja tuen tarvetta, jos se luokkayhteisöön kiinnittyminen ei toteudu, jos siellä elämänhallinnassa on pulmia, niin sillä tulee niin kuin myöhäisempiä kerrannaisvaikutuksia. No, sitten yhä edelleen, jos mennään tässä yhdenvertaisuudessa niin kuin eteenpäin, yhä edelleen sama indikaattori täällä, eli prosenttiosuus, joka kertoo tyytyväinen elämäänsä. Tuossa näkyy tuo punainen ylinpalkki kuvaa sitä, että mikä se oli äsken tuossa keskimäärin. Eli esimerkiksi nelos-vitosluokkalaisista niin 90% on keskimäärin tyytyväisiä tytöistä ja pojista yhteensä elämäänsä. Mutta jos me katsotaan näissä tietyissä ryhmissä erikseen, niin vähenee. Eli jos me katsotaan ulkomaista syntyperää, että jos lapsi tai nuori on itse syntynyt ulkomailla, hänen vanhempansa ovat syntyneet ulkomailla, niin elämään tyytyväisyys silloin vähenee. Et esimerkiksi sillä on muutaman prosenttiyksikön ero, vaikka lukiolaisista niin 66% ulkomaista syntyperää olevista on enää elämäänsä tyytyväisiä, kun kaikista muusta väestöstä yhteensä se on 75%. Eroja on myös äidin koulutustauston mukaan. Äidin koulutustausta näyttää täällä olevan vihreällä palkilla, eli ihan samanlainen trendi. Taas havaitaan, että ne lapset ja nuoret, joiden niin kuin siinä omassa lapsuusajan perheessä toi äidin koulutustausta on semmoinen ehkä niin kuin vahvimmin sitä perheen sosioekonomista asemaa indikoiva tekijä, niin näillä nuorilla on enempi näitä elämään tyytyväisyyden haasteita.
toimintarajoitteisten ja kodin ulkopuolelle sijoitettujen osuutta, eli toimintarajoitteisten osuus näkyy tuo vaaleansininen palkki, ja kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten ja nuorten osuus on tuo tummempi sininen palkki, niin esimerkiksi nelos-vitosluokkalaisista kodin ulkopuolelle sijoitetuista lapsista ainoastaan 67% on elämänsä tyytyväisiä, kun koko väestöstä se on 90. Ja nämä on myös ehkä niitä asioita, jotka jollain tavalla on otettava huomioon siinä, kun me tehdään tätä tämmöistä niin kuin arviointia kokonaisuudessaan. No sitten toinen semmoinen keskeinen tekijä, ehkä mikä myös indikoi jonkinnäköistä palvelun ja tuen tarvetta, niin on yksinäisyys. Ja miksi tämä yksinäisyys, niin me tiedetään, että yksinäisyys on hyvin vahvasti yhteydessä ahdistuneisuuteen, etenkin yläluokilla ja toisella asteella, ja taas nämä ahdistuneet nuoret käyttävät huomattavasti enemmän palveluita. Ja siitä on sekä, ei vain ainoastaan sen inhimillisen hyvinvoinnin ja kärsimyksen lisäksi, niin myös sitten ihan merkittäviä kustannuksia ja taloudellisia vaikutuksia. No, tästä yksinäisten lasten ja nuorten osuus, niin jos katsotaan taas eri ikäryhmissä, nelos-viitosluokkalaiset, 8-9-luokkalaiset, lukiolaiset ja ammattiin opiskelevat, niin nähdään ihan sama trendi kuin näissä monissa muissakin hyvinvoinnin indikaattorissa, eli se lisääntyy iän mukana tai tuonne luokka-asteelle siirryttäessä. Ja eroja havaitaan myös poikien ja tyttöjen välillä, ja tässä tapauksessa niin päin, että tytöt tuntevat itsensä useammin yksinäisemmäksi kuin pojat. Ja jälleen kerran ihan sama tilanne, kun katsotaan näissä eri taustaryhmissä. Eli tuo punainen palkki kuvaa sitä keskimääräistä yksinäisten nuorten osuutta, mutta kun sitten katsotaan esimerkiksi vaaleansinistä palkkia, niin se onkin toimintarajoitteisten nuorten osuus. Eli vaikka 8-9-luokkalaisista nuorista keskimäärin 10% kokee yksinäiseksi itsensä, niin sitten se onkin jo yhteensä 25% lähestulkoon näistä toimintarajoitteisista nuorista, joka auttaa ehkä myös meitä kohdentamaan ja miettimään, että voisimmeko me vielä tehdä tässä meidän kehittämistyössä esimerkiksi siellä koulussa ja oppilaitoksissa, vaikka opiskeluhuollollisin toimenpitein, niin kohdentaakin, että jos me tiedetään ja tunnistetaan, että siellä on nuoria, joilla on jotakin toimintarajoitteita tai pulmaa, niin vielä vahvemmin näitä yhteisöllisyyttä tukevia, yksinäisyyttä vähentäviä toimenpiteitä ja interventioita. No sitten tästä irrallisuudesta, eli oppilaat ja opiskelijat kokee jonkun verran irrallisuutta, eli tarkoittaa sitä, että eivät koe olevansa niin kuin tärkeä osa sitä luokkayhteisöä tai kouluyhteisöä. Ja tämä on tietenkin niin kuin hyvin keskeinen ja tärkeä asia sen takia, että se koulu- ja opiskeluympäristö on niin merkittävä osa sitä lapsen kasvuympäristöä, ja jos kokee, että jollain tavalla ei kiinnity siihen ryhmään, niin se on aika vakava haaste myös sille nuoren hyvinvoinnille. Ja tämä on myös sellainen ilmiö, jonka me tiedetään, että lisää esimerkiksi näillä lukiolaisilla tai ammattiin opiskelijoilla oli sit mahdollisesti sitä koulutuksen keskeyttämisen riskiä ja todennäköisyyttä. Ja näissäkin on ihan samanlainen tilanne, eli pojat kiinnittyy luokkayhteisöön tyttöjä enemmän, ja täällä huomataan myös eroja sitten esimerkiksi lukion ja ammattiin opiskelevien välillä, eli ammatillisissa oppilaitoksissa kiinnitytään paremmin siihen luokka- ja kouluyhteisöön kuin lukioissa. Ja tässä herää myös sitten niin kuin haasteet, että me halutaan tämä hyvä tilanne tietenkin säilyttää myös sitten tämän ison ammatillisen koulutuksen reformin yhteydessä. Mutta että näissä kaikissa tulee ihan tämä sama viesti, eli nämä erityisryhmät, jos äidin koulutustaso on matala, jos on ulkomaista syntyperää, itse syntynyt ulkomailla, jos on toimintarajoitteita, jos on sijoitettu kodin ulkopuolelle, niin myös tässä niin kuin kiinnittymisessä luokkayhteisöön on isoja eroja. Ja tavallaan näissä erityisryhmissä on myös syytä huomioida se, että esimerkiksi kaikki toimintarajoitteiset nuoret ei ole mitenkään samankaltaisia. Et siellä on osa, jolla asiat menee hyvin ja useallakin näillä indikaattoreilla mitattuna, mutta sitten on se pieni osa, jolle kasaantuu näitä monenlaisia pulmia. Ja myöskään tämä toimintarajoitteisten niin kuin ryhmä ei ole yhtenäinen. Et jos katsotaan esimerkiksi niitä nuoria, joilla on sit joku kognitiivinen toimintarajoite versus sitten joku fyysinen toimintarajoite, niin siellä on myös eroa. Samoin kodin ulkopuolelle sijoitetut ryhmät ei ole heterogeeninen ryhmä, että sieltä löytyy niin kuin monenlaisia nuoria, eli tavallaan vältetään myös leimaamasta mitään tämmöistä niin kuin ryhmää kokonaisuudessaan, mutta että kyllähän nämä tulokset on ajatuksia herättäviä. No sitten oikeastaan myönteistä kehitystä, mitä täältä voidaan huomata, niin liittyy näihin elintapojen myönteiseen kehittymiseen. Eli entistä useampi nuori on raitis. Näissäkin on havaittavissa eroja. Myös alueellisia eroja on havaittavissa, jos katsotaan eri maakuntien välillä. Mutta yleisestikin ottaen, niin raittiiden nuorten määrä on,
on kasvussa, eli sekä lukioissa, ammatillisissa oppilaitoksissa että 8-9-luokkalaisten osuudessa. Ja myös se humalahakuinen juominen on vähentynyt. Liikkuminen on käytetty myös aika paljon indikaattoreina indikoimaan sitten näiden terveyttä edistävien niin kuin interventioiden vaikuttavuutta, ja nythän on paljon tehty tätä nuorten liikkumista tukevia toimenpiteitä, niin tässähän on ollut vuodesta 2013 jälkeen niin myönteistä kehitystä, eli vähän liikkuvien määrä on vähentynyt ihan systemaattisesti, mutta siitä huolimatta siellä on yhä edelleen suuria eroja esimerkiksi ammattiin opiskelevien ja lukiolaisten välillä. Et jos katsotaan sitä, että ammattiin opiskelevasta niin noin 40% liikkuu tai harrastaa hengästyttävää liikuntaa vapaa-ajalla korkeintaan tunnin viikossa, ja lukiossa niin heidän osuutensa on 23-24%, niin onhan siinä suuri ero. Ja myös tämä vähäinen liikkuminen on yleisempää silloin, jos on sitten toimintarajoite tai on ulkomaista syntyperää tai jos siinä on äidin koulutustaso matala. Ylipainon kehittymisestä niin näyttäisi siltä, että oikeastaan itse asiassa tuo vuoden 2019 trendi näyttää, että mihin suuntaan ollaan menossa, mutta että ylipaino nyt olisi etenkin tuolla ammatillisissa oppilaitoksissa jonkun verran lisääntynyt tai lisääntymässä tai kasvusuunnassa, mutta et ei ainakaan vähentymässä. Ja tosiaan ihan sama tilanne myös tänne, eli näiden ammattilaisten lukiolaisten välillä on eroa, ja sitten se, että ylipainoisuus on myös yleistä pojilla tai nuorilla, joiden äideillä on matala koulutus, tai toimintarajoitteisilla nuorilla tai sijoitetulla tai ulkomaista syntyperää olevilla nuorilla. No sitten ehkä pääsanoma siitä, että mielen hyvinvointiin ja jaksamiseen tarvitaan yhä edelleen nuorten mielestä tukea. Ja tavallaan tässä ahdistuneisuudessa ja kouluupumisessa ei ole tapahtunut suuria muutoksia sinne vuoteen 2013 verrattuna. Eli kehitystrendi näyttää aika lailla samankaltaiselta. Niin tässä on nyt sitten näkyy kuva siitä niiden nuorten osuudesta, jotka ovat kokeneet kohtalaista tai vaikeaa ahdistuneisuutta. Ja nelos- ja vitosluokan oppilaistakin niin noin 13% on kokenut mielialaan liittyviä ongelmia kahden viime viikon aikana. Eli tavallaan siellä on se niin kuin pieni joukko, jotka tarvitsisivat niin kuin sitä tukea vahvemmin myös näissä nelos-vitosluokkalaisissa oppilaissa. Ja kun katsotaan kohta sitä palvelun tarvetta, niin sieltä tulee näiden oppilaiden niin kuin itsensä kuvaamana ja kokemana sitä, että etenkin sitä tukea psykologeilta ja kuraattoreilta niin olisi toivottu enempi tai tarvetta sille olisi ollut. Mutta tämä ahdistuneisuus ja uupumus oli yleistä myös tytöillä, nuorilla, joiden äidillä on matala koulutus, toimintarajoitteisilla, sijoitetuilla, ulkomaista syntyperää olevilla. Ja noita lukuja ja muita niin löytyy tarkemmin noista tutkimuksesta tiiviisti julkaisuista, niin niitä en esittele täällä. Ja tavallaan tämä kouluuupumus on ihan samanlainen trendi, eli siinä ei ole myöskään tapahtunut semmoista niin kuin kovin suurta muutosta suuntaan eikä toiseen, mutta että kouluuupumus on hyvin keskeinen asia myös, koska me tiedetään, että kouluuupuneilla nuorilla on nelinkertainen todennäköisyys keskeyttää koulutuksensa myöhemmin. Ja kouluuupumuksella on myös hyvin vahva yhteys siihen ahdistuneisuuden kokemukseen, ja me tiedetään, että nämä molemmat aiheuttaa suurta palvelun käyttöä ja kustannuksia. Ja kouluuupuminen oikeastaan tässä yhteydessä niin se muodostuu kolmesta asiasta, eli toisaalta siitä, että kokee, että sillä opiskelulla on itselleen jokin merkitys. Opiskelu on mielekästä, se on merkityksellistä. Jos se puuttuu, niin se on yksi uhkatekijä tälle kouluuupumukselle. Toinen on se, että siihen koulutyöhön liittyy niin paljon paineita, että kokee, että siihen liittyy semmoista niin kuin väsymystä, ettei kerta kaikkiaan jaksa sen kanssa. Ja sitten on se riittämättömyyden tunteet opiskelijoina. Ja etenkin tämä kouluuupumus on lukiolaisten ja tyttöjen pulma. Ja sitä kautta voi niin kuin miettiä, että miten me pystytään tähän niin kuin tilanteeseen vahvemmin puuttumaan. Että ammatillisissa oppilaitoksissa kouluuupumista on huomattavasti vähempi, sitä on noin puolet vähemmän kuin lukioissa. No koulukiusaamisessahan on tapahtunut myönteistä kehitystä sitten vuoden 2008 ihan vahvasti ja voimakkaasti. Myönteinen kehityskulku näkyy, että se on nyt maltillisempaa, mitä se on ollut silloin esimerkiksi vuoden 2008 vuoden 2011 välillä, mutta että suuria muutoksia siinä ei ole nyt vuoteen 2015 niin kuin tapahtunut, mutta että semmoinen niin kuin
maltillinen kehittyminen, mutta oikeastaan uutena tietona täältä tuli myös tämä syrjivä kiusaaminen. Eli syrjivällä kiusaamisella tarkoitetaan sitä, että on kiusattu ulkonäön tai sukupuolen tai ihonvärin tai kielen, vammaisuuden, perheen tai uskonnon vuoksi sitten koulussa tai vapaa-ajalla. Ja tämäkin ehkä osittain liittyy siihen yhdenvertaisuuden toteutumiseen, niin tätä syrjivää kiusaamista esiintyy aika paljon, että sitä esiintyy jo siellä perusopetuksen 4-5-luokkalaisista, niin heistä keskimäärin 19% on kokenut tätä syrjivää kiusaamista. 8-9-luokkalaisista 24%, lukiolaisistakin 11 ja ammattiin opiskelevista 13. Mutta sitten jos me katsotaan sitä, että esimerkiksi 8-9-luokkalaisista, mistä tämä syrjivä kiusaaminen näyttäisi olevan tyypillisempää tänne 8-9-luokkalaisille, niin jos onkin kodin ulkopuolelle sijoitettu lapsi ja nuori, niin heistä 46% on kokenut tätä syrjivää kiusaamista. Toimintarajoitteisista myös yli 40%, ulkomailla syntyneistä yli 40% ja nuorista, joiden äidillä matala koulutustaso, niin heistäkin kolmannes. Ja nämä on niitä asioita, että meillähän pitäisi olla ihan tavallaan nollatoleranssi tämän kiusaamisen niin kuin puuttumisen kannalta, ja toki me voidaan tähän tehdä se jo vain yksistään koulujen ja oppilaitosten tehtävä, mutta ehkä myös niin kuin osoittaa tätä problematiikkaa, mihin me ollaan tässä niin kuin LAPE-työssä vahvasti puuttumassa. No sitten tästä tuen tarpeesta, eli tähän on koottu nyt muutama indikaattori tästä tyydyttämättömästä tuen tarpeesta, eli tämä kuvaa sitä niiden nuorten osuutta, jotka eivät ole saaneet tukea tai apua hyvinvointiin lukuvuoden aikana, vaikka olisivat sitä tarvinneet. Ja tuossa näkyy nyt ensin poikien osuus, mutta otetaan siihen vierelle myös toi tytöt, eli siinä on rinnakkain pojat ja rinnakkain tytöt. Kouluterveydenhoitajalta on koettu, että sieltä saatu tuki on ollut sangen riittävää, että 8-9-luokkalaisista sekä tytöistä että pojista niin semmoinen 10% niin ei ole saanut kouluterveydenhoitajalta tukea lukuvuoden aikana, vaikka olisi tarvinnut. Eli toisin sanoen kääntää, niin noin 90% on saanut tuen ja avun, minkä olisi tarvinnutkin ja on sen hyvin saanut. Mutta jos katsotaan täältä näitä pisimpiä palkkeja, niin nämä liittyy nämä kaksi alinta, niin koulukuraattorilta, koulupsykologeilta saatuun tukeen. Eli kuvaa niiden nuorten osuutta, jotka eivät ole saaneet koulukuraattorilta tai koulupsykologeilta lukuvuoden aikana, vaikka olisi ollut se tarve, joko päästä vastaanotolle tai muu tarve. Ja esimerkiksi lukioissa, niin lukiolaisista tytöistä niin yli 42% olisi toivonut enempi tukea sieltä koulupsykologilta ja koulukuraattorilta, niin 36% olisi tarvinnut enempi tukea. Ja se näkyy ihan näissä kaikilla kouluasteilla, mutta etenkin lukioissa ja ehkä vahvimmin. Ja eroja myös tyttöjen ja poikien kokemuksessa on, eli tytöillä sitä tyydyttämätöntä tuen tarvetta esiintyy enempi kuin pojille. Mutta mikä on positiivista, niin tavallaan näissä meidän palveluissa ne näyttäisi, että ne kohdentuu sangen yhdenvertaisesti, eli niin vahvoja eroja näiden eri taustaryhmien mukaan tässä koetusavun saannissa ei tule, mikä on se positiivinen viesti. Että sieltä ehkä yksittäisenä ryhmänä nousee esiin nämä toimintarajoitteiset nuoret, jotka kokee esimerkiksi, että eivät saa kouluterveydenhuollosta tukea, ja se voi ehkä aiheuttaa, että olla semmoisena kysymyksenä sitten tämmöiseen työnjakoon tai muuta, että me emme saa myöskään olettaa, että se tuki tulee jostain muualta, esimerkiksi erityispalveluista tai muualta. No sitten esimerkki myös yhdestä uudesta indikaattorista, mikä sinne on lisätty, eli jokaisella lapsella ja nuorella tulisi olla mahdollisuus keskustella jonkun kanssa mieltä painavista asioista. Ja tämä aika hyvin toteutuu tällä hetkellä, eli indikaattori on muodostettu niin, että on mahdollisuus keskustella omien vanhempien tai ystävän tai koulun aikuisen tai muun ammattihenkilön kanssa mieltä painavista asioista, niin 85% 8-9-luokkalaisista tämä mahdollisuus on, yli 90% lukiolaisista ja 86% ammattiin opiskelevista. Ja 4-5-luokkalaisilla tätä asiaa kysyttiin vähän eri tavalla, että se kysyttiin tänne, että kuinka monella lapsella on ollut on mahdollisuus keskustella koulussa aikuisen kanssa mieltä painavista asioista, niin noin puolella. Mutta että tavoitetilahan tässä pitäisi olla se, että jokaisella lapsella ja nuorella olisi lähellään sellainen aikuinen henkilö. Mutta että tavallaan niin kuin näitä tuloksia, mitä täältä löytyy, niitä löytyy siis tosiaan se 270 indikaattoria, ja niitä tulee sinne lisää ja niihin liittyvää tulkintatietoa.
niin ehkä semmoinen summa yhteenveto näistä, niin se osallisuus ja yhteisöllisyys on kehittynyt myönteisesti siellä oppilaitoksissa. Siellä nähdään myönteistä positiivista kehittymistä, mutta että yhä edelleen sitä hyvää, mikä me ollaan paljon saatu aikaan, niin sitä on tarpeen vielä jatkaa. Niin tämä osallisuus ja se yhteisöllisyys on niitä kannattelevia voimia, mitkä me tiedetään, että ne pystyy myös toimimaan niin siinä suojaavina tekijöinä, kun siellä yhä edelleen on tätä kiusaamista, ahdistuneisuutta, väsymystä ja uupumusta. Ja tavallaan, koska näitä ilmiöitä siellä on, niin yhä edelleen ja sitä tyydyttämätöntä tuen tarvetta, niin se ehkä viestii siitä, että vielä sen tuen tarpeen varhaiseen tunnistamiseen ja siihen puuttumiseen, niin voidaan yhä myös jatkaa sitä työtä, mitä ollaan tehty. Ja tavallaan näiden oppilaiden ja opiskelijoidenkin voimavarojen vahvistaminen ja ehkä näitä voimavaroja, mitä täältä niin kuin koko aineistosta löytyy, niin liittyy nimenomaan siihen arjen hallintaan. Eli vahvistetaan sitä omaa elämänhallintaa, sitä arjen sujuvuutta, että syödään, levätään, nukutaan, koska siinä on myös haastetta. Ja se usein myös liittyy siihen perheen, nuoren ja vanhemman väliseen suhteeseen ja niiden vahvistamiseen. Ja tosiaan se, että huolehditaan siitä, että sitä tukea ja palvelua ja apua olisi silloin saatavilla, kun sitä tarvitaan. Siinä jonkun verran esiintyy sitä tyydyttymätöntä palvelutarvetta, että sitten me nähdään oikeastaan se seurantatieto tuonne 2019, että mihin suuntaan se lähtee siitä kehittymään. Mutta tavallaan ehkä tämä oli niinku se ydinviesti, mitä tästä nyt haluttaisiin sanoa, mutta että tosiaan jos haluatte sen oman kuntanne tai alueen tiedot nyt sieltä helposti ulos, niin me ollaan Martan kanssa nyt teitä siinä auttamassa, ja tämä raportointipalvelu tai tulospalvelu kehittyy tässä syksyn aikana vielä kovasti. Mutta että tässä tämmöinen niin kuin lyhyt ehkä kuvaus tästä uusista kouluterveyskyselyn tuloksista, jota toki on paljon, ja niitä raportoidaan tässä syksyn aikana sitten enemmänkin. Olisiko tässä vaiheessa jotakin ajatuksia, kysymyksiä tai kommentteja? Kiitos kovasti ja kiitos siitä, että se on ylipäätään avattu maksuttomaksi ja niin edelleen ja kehittynyt, että siellä on uusiakin noita kysymyksiä. Ihan jos nyt jää tuohon ja haluaa sen oman alueensa tiedon, voiko sen jo nyt saada suoraan jotenkin linkin sitten, että se olisi sitten tallennettavissa itselle. Ja sitten kysymys ihan vaan tuohon koettuun tai tyydyttämättömään palvelutarpeeseen, niin oliko siinä jotain selittävää sille, että siis aina on tärkeää, jos nuori kokee, lapsi kokee sen, että pitäisi päästä jollekin juttelemaan, tai oli se syy mikä tahansa, mutta niin kun perkataanko sitten mitenkään sitä, että onko se tarve ollut vain hänellä itse koettu, tai kuinka suuri tai pieni tai niin, ja sitten vielä katsotaanko esimerkiksi koulukuraattori- tai psykologipalvelut, niitä ei valitettavasti kaikkialla edes ole tarjolla. Tämä oli erittäin hyvä huomio. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Eli kun näitä tuloksia tarkastellaan, niin on tärkeää esimerkiksi katsoa niin sit suhteessa vaikkapa TEA-viisarin tuottamaan tietoon siitä, että mitkä on ne vaikka koulukuraattori tai psykologi käytettävissä olevat voimavarat. Tätä yhteistyötä me ollaan nyt tehty jonkun verran ja ollaan vahvistamassa yhä edelleenkin. Ja esimerkiksi tämän palvelutarpeen osalta niin me ollaan tuottamassa siitä tekstiä nyt vielä sitten tämän syksyn aikana, koska näyttäisi ihan selkeästi, että ne ovat yhteydessä toisiinsa. Ne tulee vähän viiveellä, että esimerkiksi nyt me nähdään TEA-viisarista, että kuraattori ja psykologi niin kun resursseja on vahvistettu, mutta ne eivät vielä näy tässä niin kun tuloksessa, että ne tulee varmaan viiveellä, että sen vuoksi voisi olettaa, että tuo tilanne muuttuu tuosta vuoteen 2019 mennessä. Mutta tämä oli erittäin hyvä kommentti. Haluatko Martta kommentoida sitä, että miten tulokset olisi helposti saatavilla? Me pystytään tästä ehkä joku kirjanmerkki tai muu tekemään, mutta haluatko sanoa siitä? Me pystytään tekemään niitä kirjanmerkkejä, mutta siellä ei ole vielä ihan kaikki tiedot. Eli käyttämällä sitä palvelua, sitten kun me saadaan viimeisetkin indikaattorit laskettua, niin se on parempi palvelu. Eli tämä ikään kuin vanha juttu, että opetetaan tekemään itse, niin on hyödyllisempää. Mutta joo, sinne voidaan kyllä tehdä niitä linkkejäkin, jotka auttaa sitten työpöydän ääressä katsoa, että mistä voidaan jatkaa. Et ikään kuin kumpikin. Ja se, mikä sieltä puuttuu tällä hetkellä, niin sieltä puuttuu vielä se huoltajien tiedot kokonaan, eli me tullaan sitten niillä, valmistuvat vasta, aineiston tarkistus on vielä siltä osin kesken. Että. No nyt mä uskallan varmasti vaan lueta, että ne tulee tämän vuoden puolella,
nämä kaikki, mutta niin sanoisin, että ehkä todennäköisyys on sinne marraskuun, lokamarraskuun tietämille. Kiitoksia, Marja-Kais. Yksi ihan noista tuloksista semmoinen, mikä jäi mietityttään, että puhuttiinko sillä hyvinvointiareenalla, kun tuossa niin kuin näyttää, että tytöillä on enemmän sitä pinnanalaista niin kuin stressaamista, uupumusta, tyydyttymätöntä tuen tarvetta, ja pojilla niin kuin menee ihan hyvin, he on tyytyväisiä elämänsä. Sitten kuitenkin tavallaan tämä keskustelu, mitä meillä käydään, että pojat on ihan reppanoita, ja pojat ei osaa lukea, ja pojille pitäisi jotakin apua saada, niin tietenkin tämä on nyt vähän, niin kuin mä vähän kärjistän, että eihän tarkoiteta kaikkia poikia, mutta että nämä asiat ei niin kuin ole ehkä kuitenkaan sitten niin yksinkertaisia, että tavallaan, niin puhuiko se Jouni Välijärvi siellä hyvinvointiareenassa siitä, että kun PISA-tutkimuksessakin näyttää, että niin kuin pojat kokee, että heillä menee ihan hyvin koulussa, ja he on niin kuin, ottaa ehkä sitten lunkimmin, ja tytöt niin kuin, ottaa paineita ja pressiä koulusta, että kumpi se sitten on niin kuin hyvä loppujen lopuksi. Tätähän on pohdittu paljon, ja sitten on myös sitä, että tytöt ehkä raportoi helpommin ja kertoo näistä niin kuin omista pulmistaan ja huolistaan enempi kuin pojilla, että ei ehkä voida myöskään tuudittautua siihen eroon, että pojilla ei olisi mitään, mutta että se suhtautuminen ja se tapa raportoida näitä voi olla erilainen. Mutta sen takia onkin tärkeää kuitenkin katsoa näitä myös niin kuin sukupuolittain, että ei niin kuin yhdenmukaisteta kaikkia. Joo, Henna Kyhä Satakunnasta, kiitos tärkeistä tiedoista taas. Ja, mä olisin tuosta koulukiusaamisesta kysynyt. Mä kirjoitin tänne tapahtunut myönteistä muutosta. Jotenkin korjatkaa, jos on väärässä, mutta onko niin, että Kiva Kouluohjelma on tullut maksulliseksi? Miten se niin kuin heijastuu nyt? Nämä tulee varmaan viiveellä, mutta mikä se visio jatkossa on, ajatus, että tai pelkotila, että mihin suuntaan sitten mennään, vai miten se vaikuttaa tähän jatkossa? Olen ymmärtänyt, että kaikki koulut ei ole enää siinä niin tiivisti mukana, miten aikaisemmin on ollut. En tiedä, että haluaako joku kommentoida oman kokemuksensa perusteella tai muuta, mutta että jotenkin toivoisin, että se toimintatapa olisi jo niin vakiintunut ja otettaisiin käyttöön, että siinä ei tapahtuisi mitään notkahdusta, mutta että niin kun seurataan toki niin kun tätä tilannetta hyvinkin tiiviisti. Että mihin se tulee kääntymään, mutta en usko, että se ei näy vielä missään nimessä siis näissä tuloksissa vielä. Joo, kiitos. Hakola Katja Keski-Pohjanmaan LAPE-hankkeesta. Ehkä tuohon semmoinen tieto, että mikä on kehittynyt tosi voimakkaasti tässä, sanotaanko viimeisen 5 vuoden aikana, on se, että nuorisotyö on alkanut tekemään opetuspalveluita ja koulujen kanssa tosi vahvaa yhteistyötä. Jopa niin, että on koulunuorisotyöntekijöitä, joiden työpanoksia käytetään hyvin paljon niin kuin koulujen kanssa tehtävään työhön ja ihan koulussa tehtävään työhön. Raija Rykivinen Keski-Suomesta. Mä kiinnittäisin huomiota tuohon, mitä toi Marja-Kaisa tuossa sanoi tyttöjen ja poikien välisistä eroista, niin siinä ehkä yksi semmoinen hyvä tarkastelutapa on myös se, että katsoo niitä trendejä, mitä ajassa tapahtuu, ja sitten vähän niin kuin maakuntien välisiä eroja, niin siitä voi niin kuin jotain päätellä, että olisiko syytä huolestua vai onko tämä niin kuin hyvin tyypillistä eri maakunnissa ja onko tapahtunut ajallisia muutoksia. Joo, ja oikeastaan siksi, kun sitä vielä myöskin kysyin nimenomaan tästä koetusta tyydyttämättömästä palvelutarpeesta, niin ja minusta on hyvä, että tulee näitä koetun hyvinvoinnin kysymyksiä, ja se saattaa olla ihan niin kuin tuossa, vaikka Marja-Kaisa sanoikin, että kärjistin hiukan, niin, jos ajattelen ihan omista 3 jälkipolven edustajasta, 2 vanhinta tyttöä ja sitten poika, niin samat haasteet ja saman äidin, yksinhuoltaja äidin lapsia, niin kyllä se poika vaan otti ne tietyt jutut lunkimmin, niin kuin vaikka ylioppilaskirjoituksiin valmistautuneen tai joku muu, vaikka tavoitteet saattoi olla ihan yhtä korkealla tai yhtä matalalla tai mikä nyt olikaan se. Että meidän pitää tietenkin oppia arvostamaankin tätä, niin ehkä se osa opettaa meitä selittämään ja näkemään sen poikapuolisen lapsen ja nuoren sitten vähän eri lailla. Mutta tämä ei ollut varsinainen, tämä oli vaan ihan tämmöinen havainto. Miten tämä kouluterveyskyselyjen ihan alueellekin vähän kysymykseksi, ja miten THL on ajatellut just siitä, että
olisiko jotain suosituksia muita kuin ne vanhempainillat, joihin tulee vaan sit se tietyt vanhemmat. Ja kuinka näitä käydään lasten ja nuorten kanssa keskenään läpi sitten näitä tuloksia? Vastaanko nopeasti tähän? Mä vastaan ihan nopeasti tähän kysymykseen. Eli tänne on tulossa oma raportointipalikka, joka on suunnattu nuorille ja vanhemmille, ja jota voidaan sitten hyödyntää myös vanhempainilloissa ja muissa. Ja siihen liittyy esimerkiksi tämä Duodekin kouluterveyskirjastoaineisto, joka tarjoaa sitten jo ratkaisumenetelmiä siihen, että jos me tuodaan tulokset nuorten mielestä, niin sitten se tarjoaa nuorille suunnatun sen menetelmän, että mitä asioille voitaisiin tehdä tai miten niitä voitaisiin ottaa koulussa puheeksi. Se on tulossa. Mutta se, mikä on niin tärkeintä, että nämä luvuthan ei kerro mitään, niin pitkään kun ne jää sinne paperille sinne kuntiin, jos ei niitä käsitellä. Ja se, niin kuin se paikallinen pohtiminen, että mistä se kertoo, mistä se johtuu. Siellä voi olla esimerkiksi jotain tätä koettua tyydyttymätöntä palvelutarvetta, joka saattaa selittää sinne, että se kouluterveydenhoitajan vastaanotto on siirretty sinne kadun toiselle puolelle. Tai joku tämmöinen paikallinen syy, joka saattaa selittää sen muutoksen. Et sen takia se olisi ehdottoman tärkeää, että näissä olemassa olevissa ryhmissä, nyt meillä on jo tietyt rakenteet olemassa esimerkiksi tämän opiskeluhuollon osalta, sekä koulukohtaisesti, oppilaitoskohtaisesti että kunnissa, mutta myös sitten maakunnissa, että jos tulee joku tämmöinen LAPE-ohjausryhmä tai johtoryhmä tai mikä on tässä aamupäivän aikana puhuttu, että systemaattisesti käsittelisi sitten sen alueen tulokset, koska siinä on myös sitä paikallista tulkintaa, mitä me emme voi tietää täältä, että mitä se tarkoittaa. Ja lisäisin vielä sen, että tosiaan sitä lasten kanssa, sitä lasten näkökulmaa ja heidänkin niin kuin analyysitietoa, että ainakin Uudenmaan LAPE on jossain ketterässä kokeilussa aikoo käydä kouluterveyskyselyjä yhdessä kouluryhmien kanssa ja miettiä lasten kanssa, että mitä ne tarkoittaa. Ja sitten vielä tuohon Katjan nostamaan koulunuorisotyöhön, niin ihan ja siihen myös sitten vielä, jos sekoittaisi lapsivaikutusten arviointia mukaan niin kuin tähän keskusteluun, että esimerkiksi Lahdessa, jossa pilotoitiin useassa koulussa koulunuorisotyötä ja sitten otettiinkin sitä osaksi ihan olemassa olevaa toimintaa, niin mä oon itse ollut tekemässä siellä arvioinnin sieltä pilotoinnista, jossa ne nuoret, ne oli yläkouluikäisiä nuoria, niin heidän kanssaan työryhmissä ja eri menetelmiin arvioitiin sitä, että millaisia vaikutuksia tällä koulunuorisotyön tulemisella koulu on ollut. Ja sitten sitä samaa arviointia tehtiin myös koulun aikuisten kanssa ja ne yhdistettiin. Että tavallaan että vielä niin kuin sit sitä vaikuttavuuskysymystä siihen mukaan, milloin se vaan on mahdollista saada, niin yhdistetty. Ohjeistusta toivottiin ja sitä on toivottu ja me olemme luvanneet tuottaa sen ensi kevään aikana kuntiin ja maakuntiin. Ja me kiitetään Niinan kanssa nytte, niin päästään syömään. Ja kiitos etäosallistujille kanssa, hei hei. Eli tosiaan oli